Star TVn haastattelussa meillä on Gumball 3000 ristelyllä osallistunut HV. Moi. Duutsoneista, moi. Terve. Miten menee? Ihan hyvin menee. Miten sul menee oikeastaan nyt, kun patikka kyydilläkö tulit? No joo, tämähän on tavallaan eksoottinen päivä. Meillä auto hajosi 6500 kilsaa ennen Tukholmaa ja kävi niin hyvä säkä, että me löydettiin Huoltiskalta yksi kaveri, joka lupautui heittämään meitä. Se oli matkalla Amsterdamiin, mutta sitten sanoi, että hän voi pikku lenkin tehdä. Se teki sen 1500 kilsaa lenkkiä, että se tiputti meidät Tukholmaan, että me kerittiin tänne laivaan, että päästiin vetämään tätä meidän showta. 1500 kilsaa? Joo, sellaisen lenkin se teki. Bensarahoilla? Ei, hoidettiin sille niin mukavasti silleen, että se sai tyytyä, mutta siis kiva tavata ihmisiä, jotka niinku on vilpittömästi halukkaita auttamaan. Että tavallaan jos kuvittelee sen niin päin, että olet Helsingissä ja joku tulee käymään, että pitikö heittää Oulu, niin harva ehkä lähtee. Että mahtava fiilis kyllä tämä Gumballissa. Täältä löytyy paljon ihmisiä, jotka on valmiita auttamaan ja kaikki niinku jeesaa toisia. Että iso yhteinen perhe ja kaikista siisteet oli vielä se, että meidän elefantti saatiin laivaan, eli meillä matka jatkuu vielä samalla autolla. No mitä teillä oli nämä eläinvaatteet päällä, kun tulitte tänään tänne laivaan? Niin saatteko te kyydinkin sitten nämä samat kostuumit päälle? Samat kamat päälle, ei muuta kuin laukut vaan toiseen autoon ja ei muuta kuin eläinkamat päälle sitten kyydin. Kuinka monta niittyjä on tällä hetkellä sen vapaaehtoisen miehen tepussa? Ei, ei yhtään. Mutta sitä pitää hyvänä. Se tyyräs kyllä tulemaan aika lujaa vauhtia. Välillä itsekin hirvitti siellä takapenkillä istua, kun tultiin niin lujaa, mutta tuo vaan kerittiin. No, mikä oli auto sitten siinä vaiheessa? No se oli joku, en mä noista autoista niin tiedä, mutta väittäisin, että olisi joku Ersu ollut. Mutta nyt on mukava istua tuohon rakkaaseen elefanttiin, niin huomenna aamulla päästään jatkaa Turusta sillä. Ja kohti Helsinkiin, Pietaria, uusia seikkailuja. Toivottavasti ensi perjantaina saavutaan sinne Monacoon. Nyt on pakko kysyä tässä vaiheessa vielä se, että kun elefanttihan on tosi karvanen. Joo. Ja nyt täällä on tullut todella paljon vettä. Niin, mitä sinut joutettu seivailemaan? Ei, katso, siinähän on se hyvä puoli, että nyt elefantti pysyy puhtaana, sitten vähän laittaa shampoota siihen päälle, niin pystytään niinku peseen se tossa matkan aikana. Mahtavaa. Monacoon. Joo, Monacoon. Tästä se lähtee. Se on moro.